Mutta entäs metallin hukkaajat? Jyri Paratskovin romaani Metallinetsijät ja viikinkimiekka jatkaa siitä, mihin eka osa jäi. Joel ja Julle on menossa pellolle ulkoiluttaa metallin ja sitten seurataan, että mitä siitä oikein tapahtuu. Joelilla on ollut vähän rankkaa, kun sen porukat eros ja nyt se joutuu isänsä kanssa muuttaa pois siitä sen kotitalosta se on ollut vähän ankeeta ja sitten se on kärsinyt koulukiusaamisestakin. Mutta sitten kun se löysi isänsä vanhan metallin paljastimen autotallista, niin sitten se ystävystyi Jullen kanssa ja ne rupesi heti kavereiksi ja nyt ne on menossa pellolle kaivelee vähän, että mitä sieltä löytyisi. Julle on selittänyt kaikki faktat sille maanviljelijälle ja saanut siltä luvan, että ne pääsee sinne pellolle etsiskelemään, kun ei saa mennä vieraiden mailta ilman lupia etsimään ja muuta tämmöistä. Ja tässä kirjassa selitetäänkin varsin juurta jaksain näitä käytännön juttuja metallin etsimisestä. Ja sitten löydetään kaikkea siistiä, hengaillaan ja päätetään perustaa YouTube-kanavaa ja muuta tämmöistä. Teksti on suivaa, kuten pareskoilta yleensä. Hahmot toimii ja tämä on rakennettu ihan jees metallin etsimisen ympärillä. Tämä homma pyörii, eikä siinä sen enempää mikään paksukirjahan Tää ei ole äkkiä luettu, vaikka lukissa sen eka ja tämän putkeen. Ja hirveästi mitään muuta hyvää sanottavaa, mä en tästä nyt oikein pysty puristamaan. Se eka osa oli ihan jees, ei siinä mitään, mutta siinä itse asiassa oli tarinaa ja tämän metallin etsimisen niin kaverina, mutta tämä on käytännössä enemmän tietokirja, mutta kun tää on itse asiassa romaani, niin tämä on vaan aivan käsittämättömän tylsä, kun tässä on vaan aivan järkyttävää infodumppaamista, niistä kaikista metallin etsimisen käytännön asioista ja muuta semmoista, niin tämä vaan niin kuin on todella todella puuduttava lukea, vaikka tämä on se joku about 100 sivua pitkä. Tämä olisi toiminut paljon paljon paremmin, jos tämä olisi ollut vaikka semmoisen niin niiden Elina Lappalaisen tarinallistettujen tietokirjojen tapanen, vaikka se nyt pelittää ja rahan jäljellä, mitä siltä on tullut. Onhan toki muillekin tullut vastaavia, mutta se nyt tuli ekana mieleen, kun mä just luin sen rahan jäljellä. Mutta anyway, se pointti on siinä, että tässä on niin paljon info, joka on todella kykösti ujutettu sinne tarinan sikaan, että tää on vaan ihan puuta, ellei sä halua nimenomaan niinku aloittaa harrastaa metallinetsimistä mutta siihenkin luultavasti löytyy parempia keinoja kuin tämän kirjan lukeminen. Ja kun tässä ei edes ole sitä tarinaa ihan kauheasti, siinä ykkösosas vielä oli. Tässä ne menee sinne pellolle, sitten ne löytää sieltä juttui, vähemmän yllättää sen viikinkin ja that's it. No, on siinä vähän siitä, että miten se ratkee se homma, sen Joelin ja sen isän muuttokuvion ympärillä se sai vähän tunteen, että oliko tämä nyt niin kuin tässä, että pitikö näitä tullakin vaan kaksi kirjaa, koska tavallaan se jännite hoidettiin tässä. Kotiin voisi tämä että periaatteessa, mutta sitten jotenkin tuntuu, että miksi. Sitten siinä on vielä se, että ne löydöt pellosta on niin aivan käsittämättömän epärealistisia. Ei sinne mitään tietysti tämmöisessä kirjassa. Niitä nyt saakin vähän liiotella, niillä saa käydä parempi säkä kuin mitä luultavasti. Normaalisti kävis, mutta kun se menee niin, kuin niin kierroksille, että sitten niin kuin yhdistettynä tähän kaikkeen muuhun, niin se vaan tuntuu jotenkin niin kuin tosi tekohengitetyltä. Mutta et jos paresko on näin innostunut näistä jutuista, eikä siinä mitään, se on ihan hauskan kulloinen harrastus, mitä olisi ittekin ihan kiinnostava kokeilla joskus. Mutta mun mielestä näin toteutettuna, niin tämä ei kyllä niin kuin kirjana toiminut ollenkaan, mikä on sääli koska Bartskoi on hyvä kirjoittaa, sieltä on tullut hyviä juttui. Mä suhtaudun tähänkin suurella mielenkiinnolla. Se eka osa oli vielä sillä ihan ok, tämä ei vaan toimi. Sitten se oli vielä outo, kun siinä sen ekan osan lopusta oli se ihme, joku ennen näki unijuttu, joka ei sitten kuitenkaan edes niinku toteutunut tässä kakkoskirjassa. Sitten mä oon sillä lailla, että miksi se oli siinä ykköskirjassa, kun se oli tosi outo siinä, mutta se olisi voinut ottaa kokonaan pois niin sitten vaan niinku, ei, mikään ei toiminut valitettavasti. Joten niinku, jos metallinet sitä kiinnostaa, niin siitä löytyy todennäköisesti parempia tietokirjoja, YouTube-videoita, mitä tahansa. Tätä ei kannata lukea, ellei nyt niinku, nimenomaan halua tietää, mitä Joelille ja Jullelle tapahtuu. Mutta niinku, sekin kerrotaan tuossa kansikuvassa, mitä niille tapahtuu. Ne löytää viikinkimiekan. Joten niin kuin, valitettavasti ei jatkoa.